olen. Tulitpas käymään taas. Oi, mene pois. Anna olla. Annas, kun katson sinuun. Voi, kun katsoisit minuun. Siis minä katson sinuun. Ei käy. Tiedä, mitä aiotkaan. Oi, oi. Tarkoitan, et usko kaata. En. Sitten en voi auttaa sinua. Haluat auttaa minua? Selvähän se. Voin järjestää niin, että jäät ainiaaksi tähän viidakkoon. Miten sen tekisit? Kaalakin on salaisuutensa. Ensin sinun on luotettava. En luota kenenkään enää. En syytä syytä. En ole kuin nuo, joita vastatuulessakaan ei näy. Sinä voit luottaa minuun. Luota vain minuun vain. Silmäsi suljethan. Paikka siinä. Uinuen turva sain luonani. Olen ain. Käy unen hiljaisuuteen, hopeisen usvantaa. Tenhoa mahdotonta sun on vastustaa. Nyt kuorsaat. Anteeksi. Luota vain ja minun vain. Silmäsi. Johan nyt. Hetkonen. Niin, niin. Kuka siellä?